Ja nyt olette tässä selkeästi meille hankkeen saavutettavuuden iskuryhmässä, niin mikä se saavutettavuuden iskuryhmä on? Yritetään saavuttaa asiat, että ihmiset tietäisivät paremmin näistä. Tulisi paremmaksi nämä sivut. Fölin sivut. Fölin sivut, eli verkkosivut. Verkkosivut, niin. Ihmisillä olisi helppo mennä netteihin paremmin. Ja missä tämä saavutettavuuden iskuryhmä on kokoontunut? Teamsissa etäyhteydellä. Ja kuinka monta kertaa tämä iskuryhmä kokoontuu tässä vielä? Tompi. Eli 7 kertaa. Tämän jälkeen vielä 3 kertaa. Ja mihin teidän Turun vilkkujen iskuryhmä on vaikuttamassa? Vaikutamme joukkoliikenne Fölin nettisivuille. Ja mitä siellä on erityisesti vaikeaa tai hankalaa? Vaikeaa on se, että on hankala päästä sinne sivustolle ja tulee liian paljon mainoksia, että annetaan palautetta sille nettisivun tekijälle, että se tekisi ne nettisivut selkokielellä ja helppo kommunikoida se sivun kanssa. Miksi niihin nettisivuihin on tärkeää vaikuttaa? On tärkeää vaikuttaa, ellei me vaikuteta, niin ei se sivuston tekijä tiedä yhtään mitään, mitä me vaaditaan sitten sivustolta. Pääosa on vaikeaa se tekstin ja sen numeroiden näkeminen, kun ne oli ihan pienellä, niin siihen haluttaisiin vähän parannusta myös siihen Fölin sivuille parannuksia. Että kaikki olisi samalla viivalla. Olisi sitten näkövammaiset tai muuten huononäköiset tai normaalit, niin ne oli jo pienillä tekstillä ne laitettu sinne. No miten niihin nettisivuihin voi vaikuttaa? Annetaan palautetta sinne sivun tekijöille. Muuten ei tiedä, jos ei anneta palautetta. Luulee, että on hyviä asioita ja ei ole. Sitten on ajospaikalla, ymmärtää paremmin ne sivut. Sitten pääsee eteenpäin, muuten myöhästyy. Tärkeää vaikuttamista. Niin. Ja miksei ne Fölin kirjat voisi tehdä selkokielellä ja myös se sivusto tehdä selkokielellä, että ihminen, ketä ei ymmärrä, niin ymmärtäisi paremmin ne sivustot. Eli ketä se hyödyttää? Kaikkia. Kaikkia, kyllä. Eli ihan jokaista meitä. Aikooko Turun vilkut vaikuttaa vielä tämän selkeästi meille hankkeen iskuryhmän jälkeenkin nettisivuihin? Kyllä, jos annetaan mahdollisuus. Jos annet niin mahdollisuus. Niin. Mitä se vaatii? Yhteistyötä vaatii sitten. Niin. Se vaatii yhteistyötä sivuston pitäjän ja vilkkujen välillä. Jep. Juuri näin, Jani.